PowerPoint-tiedostoja voidaan upottaa Moodleen. Toimi seuraavalla tavalla. Ensin sinun pitää varmistua siitä, että olet jakanut tämän käytettäväksi. Ja se tehdään tällä tavalla. Valitse kaikki, jolla on linkki, ja käytä. Tämän jälkeen mene tiedostovalikkoon, valitse jaa ja upota. Ja täältä löydät koodin, jota sinun tulisi käyttää. Voit tästä valita koon, ja Moodlessa hyvin toimiva koko on 750 kertaa 450. Ja tämän kopioin ja voin sulkea tämän ruudun. Voin lisätä sivun tai käytän tässä jo käytettyä. Menen tähän sisältökentän kohdalle, lisään työkalurivin ja sieltä löydän HTML-tilan. Tämän jälkeen etsin tyhjän kohdan, jos siellä sattuisi olemaan muuta HTML-koodia ja lisään tämän koodipätkän. Voin poistua tästä tilasta ja nyt näen, että PowerPoint-tiedosto näkyy upotettuna tässä Moodle-sivulla. Tallennan ja näytän. Ja nyt lopputulos näyttää tältä.